päästä nykyajan nuorista enää mihinkään. Sanois muuta. Ensinnäkin pari juttua. Me vähän juteltiin Mikan kanssa, että kaikki podiaiheinen on tehty. Me ei olla tehty, mutta sä ja Sirenin Mika olette tehnyt aikanaan ja mä oon tehnyt jonkun verran ja 20 000 muuta influenceria on tehnyt ihan helvetistä ja tekee koko ajan, niin mietittiin, että meidän ei tarvitse enää. Että tää olisi niinku silleen tässä. Mutta me ei lopeteta missään nimessä punttisetiä. Ja kyllähän me voidaan puhua siis niinku sivuttaen kuntosalia ja treenaamista, mutta ne on aina semmosia vähän improja. Joo, kyllä. Mutta jätetään niinku semmoista, että näin teet makaronilaatikkoa ja näin teet ylätalia. Ei me ole itse asiassa puhuttu koskaan kummastakaan, mutta jätetään niinku tällainen tarkoituksenmukainen punttisisältö vähemmälle kautta kokonaan pois. Niin kuin mä oon 3 kertaa luvannut, että seuraava jakso kuvataan salilla. No meillä on kyllä tossa toi ravintolasali. Niin joo. Se me voidaan mennä sinne. Mennään sinne. Sieltä saa kaljaa ja pizzaa. Ihanaa. Pizza maistuisi kyllä. Mut joo, me mietittiin tosiaan, että jutellaan vähän niin kuin ajankohtaisista aiheista. Ja nyt niin kuin mä voin henkilökohtaisesti sanoa, että mun oma verenpaine on ollut hyvin korkealla oikeastaan 2 keissin takia. No? Charlie Kirkin murha ja sitten se Irina Zaruska vai miten ukrainalainen nainen, joka puukotettiin siis semmoisessa kevyt metrossa kautta kevyt raitiovaunu. Mä en tiedä miten se suomentuu, se light metro vai mikä se oli se. Olisiko se ratikka sitten? Voi olla joo, Charlotten kaupungissa. Hoho. Niin. Lähinnä niin kun mua on ahistanut siinä yleisesti sellainen maailman pahuus. Miten voi tapahtua tällaisia asioita? Okei, niin kuin maailmassa tapahtuu koko ajan ikäviä asioita, mutta välillä meille tulee semmoisia niin kuin wake up calleja, että niin kuin me nähdään tavallaan niin kuin se pahuus kulminoituu niin kuin muutamiin yksittäisiin tapahtumiin. Kyllä. Ja se on tietenkin niin kuin joku heti ajattelee, että no, ettekö te mieti miten paljon Ukrainassa kuolee, ettekö te mieti miten paljon Palestiinassa kuolee. No kyllä me varmaan niitäkin mietitään, mutta niin. Emme voi joka päivä miettiä. Ei tietenkään. Siis, ei sitä voi sitä omaa elämää niin kuin rajoittaa sen mukaan, mitä maailmalla tapahtuu. Joo, ja niin. Vaikka muutenkin niin toi maailmasta, mitä pahaa maailmassa tapahtuu, jos sä ahdistut kaikesta, niin sä oot hullu ja huoneella. Nimenomaan. Ja itse asiassa niin. Mutta niin kuitenkin välillä tulee sellaisia niin tapauksia, jotka menee vaan niin paljon ihoalle, että sä et niin voi olla välittämättä. Nimenomaan, joo. Ja niin se Charlie Kirkin juttu, niin mä voin itse henkkoht myöntää, mä en ollut kuullut koko hahmosta ennen kuin tää salamurha tapahtui. Mä olin jotain niitä sen väittelyvideoita nähnyt tuolla Instagramissa ja YouTubessa niissä lyhytpätkävideoissa. Joo. Ja se oli kyllä sanavalmis kaveri. Et se oli niin kuin hyvin kouluttautunut, niin kuin ilmaisutaito oli hyvä ja siellä oli hyviä pointteja, mutta kyllä siellä sitten, mitä enemmän sitä katsoi, niin siellä täällä tuli vähän outojakin kommentteja. Itse asiassa Charlie Kirk on jättänyt collegein kesken. Aivan, joo. Niin. Joo, niinhän sitähän se puhui, että hän on niinku drop out. Joo. Mutta siis onko sitten ihan itse opiskellut jotain ilmaisutaitoa tai jotain vastaavaa, mutta hyvä puhumaan se oli. Joo, ihan, ja hyviä argumentteja sillä oli. Tosin se, että se mua vähän ihmetytti yhteen videon törmäsin, missä Charlie Kirk mainitsi, että Suomi on hyvin venäjämielinen ja Suomi haluaa takaisin niinku Venäjän. Joo. Se oli vähän sellainen, varmaan mistähän tämä on. Ekoja aiheita, koska siis niin pari juttua. Se narratiivi, joka lähti liikkumaan heti, että se oli niin kuin äärioikeistolainen rasisti, joka vihasi niin kuin kaikkea mahdollista vihattavaa. Mä ajattelin, että no olipas hän mulkkuihminen, että jos näin on, niin kuin, että niin kuin vihaa kaikkia. Kunnes sitten rupesi tulemaan niitä videoita vastaan, missä oli näitä asioita, joita ei oltu irrotettu kontekstista. Eli niin kuin, tämä, että niin kuin, miten rasisti Charlie Kirk oli, niin ei ollut. Ja siis niin kuin, mä en tiedä käyttääkö kuinka moni meidän katsoja Xää, mutta mä oon siellä ihan liiankin aktiivinen. Ja Kyllä mä seuraan sitä ja mä seuraan muutamia ihmisiä, että sehän tietysti iPhone lyö aina silloin tällöin
niitä uutisia, että jos joku on julkaissut jonkun jutun, niin kyllä mä päivittäin katson sieltä uutisia. Niin, mä en tiedä, mihin tuo X-juttu nyt liittyy. Olisiko se, että siellä Charlie Kirkia sit kritisoitiin vai? Joo, siis X:ssä tuli niitä videoita, missä niin kuin 10 mustaihoiset, lukuisat homomiehet niin kertoi oman mielipiteensä siitä, että hei, että Charlie Kirkistä sanotaan, että se oli ihmisvihaa ja rasisti, homofobikko, ties mitä. Ja mä katsoin niinku 40-50 tuntia sen videoita ja mä en huomannut mitään. Niin. Ehkä ihmiset lukee rivien välistä ja tulkitsee omassa päässään kaikki mahdolliset pienimmätkin ehkä vielä pahempi, ne lukee suoraan riveiltä, mutta kun niitä rivejä on 1 tai 2. Niin. Ja sitten se tää pätkä on tiputettu kokonaan just pois. Näin. Niin, eli niin jos mä sanoisin sulle, että eräs itävaltalais syntyinen taidemaalari oli hyvä jätkä. Jos mä sanoisin se ääneen, niin joku irrottaisi siitä se 3 sekunnin klipi ja sitten se luuppaisi netissä. Mutta jos mä sanoisin niin sellaisessa asiayhteydessä, että mä sanoisin, että tiedätkö, että joku voisi väittää, että eräs itävaltalaissyntyinen taidemaalari oli hyvä jätkä. Tai että niinku hullut väittää tällä tavalla. Tai jotakin tuollaista. Niin sä saat niinku irrotettua siitä, kun sä otat muutaman sanan alusta pois ja lopetat sen tiettyyn kohtaan, missä se koko argumentti jää käymättä, niin sä saat sitä erittäin ikävä. Mä en viitti sanoa sitä henkilöä. Adolf Kutlerin nimeä. Ai niinku. niin. Just se. Tiedätkö sä, että järjestetään Kutlerjugend? Mitä? Ei mitään. Kerro mulle lisää. Tyhmä puujalkavitsi. Mä en ymmärtänyt. Avaa mulle nyt. Sä haluut, että mä sanon sen. Sä en mä viitti. Meidän pitää päästä muutenkin takaisin siihen YouTuben kaupallistamisohjelmaan tämän kanavan osalta. Jos me ruvetaan näitä tämän herran nimeä. Voidaan niin puhua historiasta. Niin ei voi, ja mä en tiedä mitään historiasta. Eikö sä tiedä? En. Sulla on Netflixi, vittu, se on täynnä historiaa. Varsinkin joku Suomen sotahistoria, niin jos mä ajatuisin jossain Haluatko miljonäärissa vastaamaan, että talvisota oli A, 40-luvulla, B, 50-luvulla. Niin sä oot silleen, että kilautan kaverille. Joo. Ei, mulla on nyt 2 vaihtoehtoa. Oliko talvisota 90-luvulla vai 40-luvulla? Osaatko sä sanoa? Se oli 30- ja 40-luvulla toinen maailmansota. Mutta mihin me jäätiin? Ja talvisota alkoi 39. Ai se alkoi silloin? Joo. Proving my point. Mä luulen, että se oli 40-luvulla kokonaan. Ei se ollut. Ei, kyllä se oli 39. Oi ei. Mainilan laukauksilla. Joo. Näin pässi mä oon Suomen sotahistoria. Ei, et sä pässi, jos sä oot vaan illiterate. Illiterate. Joo, niin. Joo, ja just tuossa ennen kuin ruvettiin kuvaamaan, vähän sanoin, että mun mielestä se oli hyvä pointti, että Euroopassa me ollaan eletty 70-luvulta tähän päivään. Ensimmäistä kertaa koskaan me eletään aikaa, kun Euroopassa on sota. Siis kun puhutaan tästä Charlie Kirkin assassinaatiosta ja tämän ukrainalaistytön silmittömästä puukotusmurhasta, niin miten tämä maailma on ihan hullu paikka nykyään. Näin yleisesti ottaen. Hei, nyt mä muistin, meinas olla aasinsilta siihen Charlie Kirkin niihin Venäjä-Ukraina-lausuntoihin. Okei, joo. Niin, niissä pitää muistaa, ensinnäkin ne oli tosi tyhmiä. Joo. Suomi on samalla niin kuin Venäjä ja muuta niin, just, joo, Mutta amerikkalaiset on amerikkalaisia, niiden niin kuin maantiedon tieto on rajallinen. Se on vähän aika lailla se Pohjois-Amerikka. Vähän niin kuin mun historian tieto. Jos sä oot amerikkalainen patriotti, niin mihin pisteeseen asti sä haluat, että sun verorahoilla tuetaan kokonaan toisella puolella maapalloa olevaa sotaa? Onko se 100 miljardia? Onko se 200 miljardia? Onko se 270 miljardia? Rupeeko siinä vaiheessa riittämään? Se on niin helppo niin kuin meidän huudella, että joo, se oli ryssä, että se sanoo tälleen Suomesta. Mutta se on amerikkalainen. Tavallaan se niin amerikkalaisena patriottina sillä ns. Kuuluu olla se mielipide. Kyllä. Ja niin kuin, ihan sama juttu, että miten niin kuin vähän mua kiinnostaisi joku
toisella puolella maapalloa oleva tapahtuma, mihin mä en voi vaikuttaa mitenkään. Mutta johon kuitenkin Suomi laittaisi vaikka niin kuin 5 miljardia. Niin toi on vähän tollainen juttu, että niin kuin, joo, se oli niin kuin idiootti kommentti sitä Kirkiltä, mutta ehkä siis sillä tavalla ymmärrettävää. Koska ethän saa patriotti, jos sä sanot, että joo, että laittakaa vielä toinen 270 miljardia niin kuin kokonaan vieraan maiden maan niin kuin sotaan. Niin ja kun tässä on vielä niin kuin, keskusteluaiheena paljon ollut just tämä Euroopan turvallisuus. Eli se, että Venäjä ja Ukraina sotii keskenään, Venäjä aggressiivisesti hyökkää kohti Ukrainaa ja riski on siinä, että jos ei kukaan puolusta Ukrainaa, niin Ukraina hävii sodan ja sitten Venäjä laajentuu kohti Eurooppaa. Että se on Euroopan turvallisuus. Euroopan valtioiden pitäisi voimakkaammin tukea ja olla ehdottomampia näissä niin kuin, että turvatakuut on annettava ja bla bla bla. Näin. Mut jenkit. Tässä on kyse koko ajan Euroopan turvallisuudesta. Siis ihan ymmärrettävää toki on se, että koko maailman turvallisuus on toki kyseessä, kun on tämmöinen Putinin johtama rosvovaltio, joka haluaa laajentua, koko historian aikana aina haluaa laajentua. Se on normaalia, että Venäjän rajoilla oli kahinointia joka paikassa. Mä muistan meidän joku yliluutnantti piti meille jotakin niin kuin tällaista, tää oli siis 98. Sä oot käynyt varmaan Intimua aiemmin. 96, joo. Niin silloin sanoit, että jos vihollinen tulee jostakin, niin se tulee Venäjältä ja kaikki. Että miten se nyt ei ikinä tule tapahtumaan. Nimenomaan kun oli Neuvostoliitto hajonnut 90-luvun alussa, muistatko sen? Joo. Mikä oli hajonnut? Neuvostoliitto. Voi. No. Joo. You got me. Kyllä. Mutta niin, muutenkin niin kun, tämä keskustelu Charlie Kirkistä, niin se on aiheuttanut jonkun sellaisen niin kuin lausuntoautomaatti-ilmiön. Ja mä todellakin myönnän, että mä oon itse ollut siinä mukana. Tietenkin on ollut niin kuin, olen katsonut niin kuin paljon näitä klippejä, joissa on väitetty, että Kirk on sanonut sitä ja tätä. Ja niin kuin kaikesta todennut, että okei, että sen saa, niin mä ymmärrän, että se saa kuulostaa tosi pahalta, jos sä irrotat kokonaan niin kuin asiat kontekstista. Muun muassa, että niin kuin homoseksuaalit pitää kivittää, niin, niin kuin, eihän se ollut se sisältö. Se oli justiin vähän niin kuin samantyylinen esimerkki, mitä mä kerron sitä itävaltalaisyntyisestä taidemaailmasta. Niin, kyllä. Ja koska siis sehän oli vaan niin kuin sitä, että miten Raamatun lauseita ei pidä ottaa niin kuin sellaisenaan. Ja sen saa kuulostamaan niin kuin äärimmäisen pahalta. Kyllä. Ja niin kuin nyt on niin kuin sitten sananvapaus ollut toinen tapetilla oleva ilmiö, koska niin kuin, ei pelkästään, että porukka olisi ollut niin kuin siitä silleen, että okei, se kuoli, se murhattiin, vaan on ilakoitu, tanssittu haudalla. Ja niin kuin, sitten kun porukka rupeaa saamaan potkuja, niin lähinnä niin kuin se, että jenkit ja myös jenkkien ulkopuolella asuvat, niin on ihmetellyt, että mihin se First Amendment niin kuin unohtuu. Että tässäkö tämä, että perustuslain ensimmäinen freedom of speech, USA. Freedom of press. Ja speech. Molemmat. Niin sitten niin kuin jengi unohtaa kokonaan, että esim. Opettajilla ja niin kuin viranomaisilla, niillähän on niin kuin työsopimuksissa ja monella muullakin Amerikassa on sellainen code of conduct-pykälä. Kyllä, itse asiassa Suomessakin on monessa yrityksessä, että ei saa yrityksen nimeä mustamaalata tai toimia julkisesti niin, että se antaisi mainehaittaa yritykselle. Joo, ja siis niin kuin, ihan siis sillä tavalla, että jos mä niin kuin esiintyisin jossakin, missä mun titteli olisi jonkun tietyn yrityksen, niin kuin vaikka varatoimitusjohtaja tai joku vastaava tollainen. Ja sitten mä rupesin niin kuin käyttäytymään vaikka sosiaalisessa mediassa niin kuin sillä tavalla niin kuin todella paheksuttavasti. Ja siitä sitten tulisi niin kuin tällainen, että hetkinen, että onko tällä yrityksellä tällainen ihminen, joka puhuu näin kamalia asioita. Kyllä, joo. Niin siinä Code of Conductissa on monesti sitten niin kuin kerrottu myös, että miten niin kuin esimerkiksi opettajan pitää käyttäytyä ja miten opettajan ei pidä käyttäytyä. Ehdottomasti. Ja ne massapotkut, niin kuin siis tyyliin 3-4 päivässä sitä salamurhasta, niin joku tyylin 1000 opettajaa oli. Joo. Ja jos se niin kuin,
miettii niinku sitä, että sä oot opettaja. Olit se minkä tahansa asteen opettaja, niin kyllähän se oppilaat, jos sä oot TikTokissa tai Instassa tai muuta, niin kyllähän sun oppilaat seuraa sua, ellei siellä ole yksityinen ja se on, tili. opettajat on roolimalleja lapsille, on. Tietenkin. Et jos opettaja ottaa niinku sellaisen asenteen, että niinku mahtavaa se salamurhattiin, niin on se nyt aika karua. Joo, ei tälleen ajatella niinku nenänsä pidemmälle, kun noita lausuntoja annetaan. Niin, että ainoa mitä se olisi tarttunut tehdä, niin ehkä niinku olla tanssimatta toisen haudalla. Nimenomaan. Ihan riippumatta siitä, mitä mieltä sä ja olet ihan siitä. syystä mun mielestä joissain tapauksissa ne potkut on niinku, ihan tarkoituksenmukaisia, mutta sitten mua niin nauratti tää Jimmy Kimmelin hyllyttäminen, mutta sehän perutti. Se perutti, joo. Mut silti, tää on vähän niinku kaksiteräinen miekka, jos mä saan... Kaksiteräinen haulikko. Kaksiteräinen haulikko, kyllä. Mieti minkälainen se olisi. Ja kaksipiippunen miekka. Oi vitsit, se olisi mahtavaa. No joo, mutta siis itse asiassa sellaisiakin miekkoja on, missä on ase. Se on joskus, mä oon katsonut tätä Porn Star-ohjelmaa. Mikä on kattonut Porn. Well. Niin, mitä mun piti sanoa? Nyt sinä teit tämän nyt. Anteeksi, nyt sä tiedät miltä se tuntuu. Mitä mun piti sanoa? Sellaisia miekkoja. Sellaisia miekkoja. Niin, mitähän mun piti sanoa siitä? Niin siis eli se sananvapaus, joo. Eli se, että niin kun, se Jimmy Kimmelin hyllyttäminen mun mielestä oli yliampumista. Eihän se siinä sanonut muuta kuin, että MAGA-porukka yrittää saada tästä ampujasta jotain niin muuta kuin mitä se on. Niin. Ja sitten tämä oli niinku semmoinen ehkä yliampuva reaktio sitten niinku tuotantoyhtiöltä tai rahoittajayhtiöltä, joka omistaa tuotantoyhtiöltä. Ne on vaikeat, monimutkaisia. Niin mä oon samaa mieltä. Se oli yliampuva reaktio. Joo. Niinku... Mutta sitten kuitenkin on näitä, just niin kuin sanoit, näitä opettajia ja sellaisessa tärkeässä asemassa olevia, vaikuttavassa asemassa olevia ihmisiä, jotka niinku röyhkeästi niinku, nauttii. Joo, niin oikein niin silmin nähdä ilakoi. Niin. Ja julkisesti vielä sanotaan näitä. Niin se on kyllä vähän silleen, että eikö niinku mitään maalaisjärkeä ole ihmisillä? Joo. Ei mitään. Ja sitten TikTok, jossa on niinku kuulemma tiettyjä asian suhteen. Mulla on siis ei ole TikTokia, mulla ei koskaan tullut TikTokia, mutta tää oli tää mun asia. Niin siellä on kuulemma niinku tiettyjä aiheita niinku sensuroidaan kovalla kädellä, että ne ei ole sallittuja siellä. Joo. Ja sitten nuo videot saa olla siellä. Totta. Eikö se ole vain kaksinaismoralistista? Se on mun mielestä taas kaksipiippunen miekka. Se on kaksinaismoralistista todellakin. Mikalla on oma kamera, mihin se voi katsoa sellaisella tonniseteli-ilmeellä. Joo. Toi ei ole yhtään tonniseteli. Sitä paitsi tää on mulle tosi vaikea aihe puhua. Tää on tosi vaikea aihe mulle puhua ja sä laskit leikkiä tästä. Mikä vai? Älä tuu mun ruudulle. Kyllä se on. Ja sitten jää tämä maailman tilanne. Siirrytään nyt kohti johonkin iloisempia aiheisiin. Mut siis tää, mä haluan palata tähän, että me eletään nyt aikaa, kun Euroopassa on sota. Niin se on jotenkin niinku aika hurja. Ja onko tämä vähän semmoinen niinku hybridi 80-luvun kylmästä sodasta ja sitten niinku oikeasta sodasta? Niinku, siis se, että tässä on niinku, Venäjällä on semmoinen ihan niinku röyhkeätä sotaa, mutta sitten sillä on tätä hybridivaikuttamista ja kaapeleiden katkomista ja pommien asettamista saksalaisiin DHL-lentokoneisiin ja onneksi ei räjähtänyt. Mutta sitten just näitä tämmöisiä droonien vahingossa, droonit lentelee tai lennokit lentelee eri maihin ja loukataan ilmatilaa. Joo, ja niinku siis mua on niinku koko ajan tässä mietityttänyt, että niinku miten kolmas maailmansota ei olisi jo oikeasti alkanut. Niin, Palestiina, Israel. Ei kun mä tarkoitan nyt niinku tätä, koska sehän on ihan niinku tähän on proksisota, jota Ukraina ja Venäjä välillä käydään, koska siis niinku Euroopan maat ja USAhan niinku on koko ajan. Se on vähän niinku sä tappelisit veljes kanssa jouluna ja sit sun
valitsis puolen sillä, että Jukka, ota tuosta vasaraa, että Mika on niin paljon isompi kuin sä, että ota tuosta vasaraa. Niin millä tavalla sun vanhemmat ei ole siinä sodassa mukana? Nehän valitsee puolensa siinä vaiheessa. Toi on hyvä pointti, kyllä. Niin kyllä. Tavallaan siis se, että ne puolethan on valittu liittoumat on muodostettu. Okei, Venäjällä on niitä vähemmän kuin Ukrainalla, mutta ja suurimmalla osalla Euroopan maista tietenkin NATO takana, mutta niin kuin, miten se kolmas maailmansota ei ole niin kuin taustalla? Miten se ei ole niin kuin vaan niin kuin menossa? Et se niin kuin... ja sanotaan näin, että tässä on semmoinen älytön jännite päällä. Kiina, Taiwan, siis niinku... Pohjois-Korea sekoilee siellä ja uhkailee joka suuntaan. Ja Venäjä koko aika nyt niinku ihan korkealta poliittiselta tasolta jatkuvasti lausuntoja Suomeen, että Suomi on vihamielinen. Suomi aikoo hyökätä kohta Venäjälle. Niin me ollaan kaikki silleen, että hei, pitäkää tunkkinen, me ei todellakaan sinne haluta. Suomi haluaa omat menetetyt maansa takaisin. Joo, ei, pitäkää Viipuria, pitäkää osa Karjalaa, ei kiinnosta. Te olette sen muutenkin paskonut ja sotkenut. No aika karseen näköinen, kun mä kävin 80-luvun puolen välin jälkeen Viipurissa. Se on jalkapallo. Mä ajattelin, että on sellainen. Se on jalkahierontapallo. Sun vaimo iltaisin, Mika, kato mikä. Joo, mä se. Välittyykö tää kameralle, mutta tässä on tällainen kova faskiapallo. Joo. Niin se jännite on niinku jännä. Et sitä on nyt joka puolella. Ja vähän semmoinen niinku, että siinä on, että yksikin maa tekee väärän liikkeen, provosoi, niin se on niinku täyssota päällä. Niin, ja sitten, että miten kauan niiden provosointia annetaan olla vahinkoja. Että toi oli niinku, se risteilyohjus nyt vaan niinku lähti käsistä. Niin. Sori, se osui Eiffeltorniin. Ja sitten, että oli jotain elektronista häirintää, että ei me sitä tehty, että se oli se toinen maa. Joo, kyllä eletään tosi... Jos haluatte kuuntelijat kommentoida, miltä tuntuu elää tällaisessa jännitemaailmassa, joka ei ole elokuvaa, vaan vaikka se tuntuu siltä. Niin It is not a movie. It's not a movie. It is real life. Mut joo. Niin, ei tää kiva. Ei tää kiva. Siis sanotaan, että se on outo tunne, kun se semmoinen turvallisuus vähenee koko aika. Että se, että sä et voi vaan niinku olla silleen, että keskitynpä nyt omaa elämään ja uraan ja opiskeluun tai työhön, vaan sulla on koko ajan taustalla semmoinen surina tosta, että kun sä avaat sivut ja rupeat selaamaan, niin siellä on koko ajan, vähän silleen, että pelottaa katsoa, että mitäs siellä on, niin Putinin kuva, nyt tapahtuu jotain. Tai tiedätkö jotain, että nyt, mitä taas on tapahtunut maailmalla. Joo, ja niin kuin, kyllähän niin kuin, kyllähän niin kuin, hyvät niinkut. Hyvin niinkuteltu. Ja iltapäivälehdet ja uutistoimistot, niin nehän luo aika paljon siis sellaista niin kuin pelkoporno. Oi, siis se on muuttunut. Oletko huomannut, että se on muuttunut ton pandemiana? Pandemia muutti mun mielestä uutisointia semmoisesti pelottelu-uutisoinniksi. Aivan posketon pelottelu. Me kuollaan kaikki tyyppisesti. Ja viime viikolla Iltalehdessä oli iso artikkeli siitä, kun eduskunnassa ollaan tehty näitä tulevaisuuden skenaariokuvauksia. Niin siinä oli joku 5 vai 6 erilaista niinku skenaariot, mitä Suomelle ja Euroopalle ja maailmalle tapahtui. Ne oli kaikki sellaisia, että Suomi hajoaa, Suomi lähtee EUsta, Venäjä hyökkää Suomeen, niin, Suomi menettää itsenäisyyden. Joo, kaikki oli sellaisia, että okei, kiitti, että hyvää huomenta sullekin, että menenpä tästä töihin. Niin, kun sä luet sen jutun, että olipa masentavaa taas lukea nää. Mutta toisaalta se voi olla ihan totta. Mutta tarviiko sitä koko ajan kuitenkin tuupata niin kuin eetteriin sitä semmoista pelottelua, että nyt on niin kuin todella vaarallista ja koska tahansa voi tapahtua jotain. Niin, se on vähän niin kuin sä olisi niin kuin naimisissa ja sitten se joutuisi joka päivä miettimään, että vitsi, koskahan toi laittaa avioerohakemuksen. Niin. Tai pettää Roinantakin. Ei mennä tähän. Ei mennä tähän. No, Mä oon joutunut niin monta kertaa selittää tonkin auki ton jutun, että ei vaan jaksa enää. Ja ihmiset jaksaa kuitenkin siitä keskustella. Joo. Hei, ennen kuin mennään tähän toiseen päivän polttavaan aiheeseen, niin
Miten sulla on Mika treenit mennyt viime aikoina? Tosi hyvin. Viime viikon tiistaina kävin tekemässä rinnan ja kädet. Rinnan ja kädet? Niin. Joo. Ja sitten kuukausi siitä niin mä kävin tekemässä rinnan ja kädet. Oliko palautunut? Oli. Joo. Ja kyllä se kun sä treenaat kerran kuussa, niin se on viikon kipeät ne paikat ja sit... Niin, joo, kyllä. Niin, kun siis ei sitä osaa treenata. Kun tykittää niin, sillä tavalla niin kuin oikein, tiiäksä, niin. Joo. Mut joo, hyvin ne harvat treenit on kulkenut, että 16 kiloa paino pudonnut, joo. Kaikki lähty lihaksista. Joo. Ja sanotaan, että 10 kiloa läskiä tullut lisää. Tässä on hyvä olla. Läskinä lihavana on lepposaa. Mulla loppui jostain syystä tukidieetti samalla kuin toi vaimon kisadietti loppui ja sitten meillä rupesi ilmestyä korvapuusti Dallas-pulla. Muun muassa mun eilinen aamupala oli brotskujuoma ja 4 Dallas-pullaa. Ai saakeli. Satu oli tuonut S-Marketista, ei nyt niin isoja, noin ton kokoisia, niin semmosia -40 pinnaa niitä Dallas-pullia. Mä ajattelin, että mäpä vielä tässä näin tällaisen nopea, ennen kuin lähden treenaamaan, että protskujuoma ja 1 Dallas-pulla. Ja mä ajattelin, että mä menen hetken päästä ja söin toisen Dallas-pulla ja sitten mä ajattelin, että turha noita nyt on säästellä tossa. No joo, tosta ruuasta tuli mieleen, että ei tässä ihan hyvin ole niin koko aika mennyt, että mä oon nyt viime aikoina ollut ihan taloudellisessa ahdingossa. Tää? No ja eikä siis, en mä niinku pelkästään itseeni tästä syytä, vaan mä syytän korealaisia. No mä oon ruvennut Netflixistä katsoa noita Korean street food videoita ja sit mä en voi sille mitään, kun mä niitä katon. Mulla tulee niin hirveä nälkä. Tää on vaikea aihe mulle puhua, yksi nauraa. No mut siis, ja sit mä Foodoran kautta tilaan korealaista ruokaa. Mulla saattaa mennä niinku 50, ehkä 100-nenkin siihen, että poika tuo sen. Tai siis yhteen tilaukseen? Niin, kun mä haluan katsoa useita eri. Siellä on, joo. Ja kaikki raha menee siihen sitten. Joo. Oot sä muuten huomannut, että YouTubessa tulee nykyään aika paljon sellaisia videoita vastaan, missä nämä amerikkalaiset talousvaikuttajat niin kun kertoo siitä, että osa amerikkalaisista on laittanut kuseen itsensä ton Afterpay ja Klarnan takia, koska Klarnahan toimii Amerikassakin. Se on niin iso firma. Joo, se klassinen esimerkki on aina, että niin kuin puhutaan Klarna-buritoista. Joo. Että sä tilaat niin $15 buriton ja rahoitat sen 4 osaa. Okei, ei siinä mitään, jos sä maksat sen siinä, onko se 2 viikkoa vai 30 päivää vai paljon se, mulla ei mitään havaintoa, en käytä Klarnaa. Jos käytän Klarnaa, niin sit mä maksan, niin kuin, sit se menee saman tien, niin kuin, koska joissakin nettikaupoissa on, niin kuin, on ohitettu tavallaan, että sä et pysty käyttämään korteilla, mutta sä pystyt kuitenkin maksaa sen. Klarna on maksuvälittäjä, että sä maksat sen koko summan kerralla. Siihen ei tule mitään kuluja. Aivan, ei tule korkoa koron päälle. Mutta tosiaan pointtihan on siinä, että jos sä maksat sen buritos niin kuin oikeasti saman tien, että sä kuittaat ne saman tien pois, niin siinä ei ole niin kuin mitään ongelmaa. Mutta sitten siellä Jenkeissä niin kuin on ne myöhästymismaksut, niin ne on mun mielestä paljon niin kuin radikaalimmat, mitä täällä Suomessa. Et jos et niin kuin hoida sitä pois ennen sitä eräpäivää, siihen rupeaa tulemaan tosi paljon niin kuin sitä ylimääräisiä kuluja. Että se $15 burita voi yhtäkkiä olla $30. No niin. Älä. Joo. Ja sitten niinku, jos sä tilaat Klarnalla 1 burriton ja mietit, että olipa sitä helppoa, että tätä ei tarvitse maksaa. Ja amerikkalaisethan nehan oikeasti äärimmäisen huonoja tekee itse ruokaa. Eli siis on aikuisia amerikkalaisia. Tai laiskoja. Ei välttämättä niinku... Joo, siis laiskoja ja ei varmaan osaisi keittiössä muuta kuin pakastaa jääpaloja tai just muuta. Näin. Tollaista. En mä osata sitä tehdä kyllä. Mä ostan valmiit jääpaloja. niin todennäköisestihän se ei jää siihen yhteen Klarna-burritoon, vaan niitä tulee niinku viikossa, saattaa tulla useita. Sitten kun sä ostat niinku 2 kuukauden ajan, niin kuin Suomessa tämä nuori talousneroksi palkittu Patrik Itäniemi, niin sillä oli mennyt niinku näiden Klarna-kebappien takia ihan helvetisti tullut noita karhukirjeitä ja ulosottopiikki. Se selitti, että on tilannut Klarnalla kebappia ja mulla on useita sähköpostiosoitteita ja muita. Ja, joo. Mitähän se on ajatellut, kun se on sitä tehnyt? En mä tiedä. Ehkä se on vähän vitullinen. Tuo ilmiö on siis sillä tavalla todellinen ja niin kuin mä myönnän, että mä
mä niinku 2-3 kertaa vuodessa käytän volttia itse. Mutta se on silloin, kun mä oikeasti niinku, jos mä oon kipeä. Jos mä oon satuttanut selkäni. Mitä tapahtuu aika usein? Mulla on sellainen, tietysti, että no ei nyt ole onneksi usein. Mutta tai on muuten niinku kuumeessa tai no en ole ollut kyllä aikoihin kuumeessa, mutta esimerkiksi viime vuonna mulla oli noro. Niin kyllähän mä nyt tilasin niinku Tikkurilan parasta pizzaa. Onko se mistä tulee hirveä ripuli? Norossa lentää molemmista päistä tavaraa. Niin, mutta mä puhun siitä pizzeriasta. Joo, ei se siis niin, että sulla oli se vatsatauti. Joo. Lörö. Joo. Niin sä tilasit sitten. Joo, kyllä mä silloin. Pystytkö sä syömään, vaikka sulla tuli molemmista? En mä ekana päivänä. Siis ekana päivänä sä yritit vaan niinku olla kuolematta. Okei, joo. Oliko se ja sit se toinen päivä on sellainen, että onkohan meillä mitään, meillä on Fatserin sinisiä konvehteja tai meillä on jotain. Että sä pystyt niinku saat jonkun jutun suuhun. Ja sit se nälkä. Älkää irrottako tätä asiayhteydestä tätäkään. Sä saat jonkun jutun suuhun. Ja sitten se alkaa. Joo. Sit sä teet. Menee koko ajan suu sinne kohti. Sä voit olla varma, että tää klippi pyörii Ylilaudalla. Hei, kiitoksia muuten Ylilaudalle siitä, että potkitte taas jälleen siis ei se niin paha paikka ole se Ylilauta, mitä ihmiset niinku puhuu. Ei todellakaan. Siellä on paljon fiksuja, mutta siis se on vähän niinku semmoinen läpileikkaus yhteiskunnasta. No mutta joo niin kerropas se, niin sit sä tilaat sieltä Voltilta. Joo. Onko hyvää ruokaa? No riippuu mistä tilaan. Niin. Mä tilaan yleensä, jos mä tilaan Voltilla, niin mä tilaan sieltä Puttes-niminen pizzeria. Okay. Se on semmoista niinku hyvin. Oliko tää maksettu mainos? Ei ollut, ikävä kyllä ei ollut maksettu mainos. Puttes, jos katsotte, niin voin ruveta teidän sponsorisyöjäksi. Mäkin. Ne on nimittäin helvetin hyviä lättyjä, mutta sitten kun sä tilaat sen kotiin, se on 20. Mm-hmm. Vai onko enemmänkin? 22 paljon siellä tulee lisää. Kanssa. Joo. Kyllä sinne muutama euro tulee, että Ja sitten vielä tietenkin, kun siinä et valitse tippi, niin kyllä mä nyt siihen se 1 tai 2 euroa laitan sen takia, että mun pizzalle ei tapahdu mitään pahaa. Ai sua semmonen. Ei, nyt jos tätä kattoo, no ei vitsi, nyt sä aiheutit tämmöisen kansanliikkeen. Ei, mutta kun eihän toi perustu mihinkään muuhun kuin sellaiseen psykologiseen fiilikseen, että jos mä laitan 2 euroa tippiä, niin nyt on se ripeämmin mulle. Okei. Tai sitten, että oon mä tehnyt pari kertaa sillä tavalla, että kun mä oon laittanut siihen 0 tippiä, sit mä oon antanut 2 euron setelin kolikoon sitten, kun ne on tullut ja tossa noin. Ai, odottaako ne tuossa ovella vai? Ei, no voit sä käydä kattoo. En mä oo tilannut mitään. Niin, no. Ne ottaa, että tää loppuu tää pod. Tilataanko Voltilla pizzat tänne? Siis, ehkä ei. Miten siis osaatko avata se oven silloin? Siis yleensä kun soittaa ovikelloa, niin mä oon joskus sattunut olemaan, kun mä näen siitä kartasta, että missä se on. Ja sitten mä menen tuohon ovelle ja kato. Niin ne on lähtenyt jo. Ei, kun mä näen, kun se tulee sieltä, laskee siihen alas. Silloin toisessa kädessä kännykkä ja sitten se on se ruoka siinä. Ja sitten se laskee sen siihen maahan ja kenkään. Ja sitten hirveä juoksupakko. Joo, kato, tiedätkö mitä? No. Nehän yrittää päästä siihen hissiin. Kun säkin asut 6. kerroksessa, että se ei ehdi mennä takaisin alas. Koska muutenhan ne täytyy kävellä ne kaikki kerrokset. Mihin se hissi siitä lähtisi? Joku tilaa se 1. Mä luulen, että ne pelkää vaan kontaktia. Miksi mua röyhtäyttää nyt? Se on toi kahvi. Leikataan pois. Ei leikata. Kaikki äänet pitää, kaikki bodily noises pitää. Joo. Body noises. Mä muuten tajusin just, kun mä katson tuolta monitorista, että mulla on tällainen paita, että varmaan kaikki sanoo, että kattokaa mikä henkarihartia toi. Mutta siis se on ihan totta. Mulla on henkarihartiat. Mulla on niinku siis, mulla on nämä solisulut menee niinku pang, 45 astetta sunne niinku näyttäisi menevän toi alaspäin. Niin. Joillekin on taas sitten solisulut sillä tavalla se luusto sellainen, että ne menee niinku vähän ylöspäin ja sitten niillä on sellaiset niinku muutenkin se hartiallinen. Mä oon siis niinku, sen takia mä aikanaan niinku ajattelin, että ei musta tule oikeasti oikeata kisaajaa, koska niinku mä oon kapea. Vähän niinku Phil Heath. No, eikö se ollut vähän kapea? Phil Heathillähän ei ollut niinku niitä semmoisia niinku rakenteen tuomia edellytyksiä niinku juurikaan, mutta se vaan teki itselleen ne. Mutta vähän niin kuin sinä. En mä oo tehnyt itselleni mitään. Mutta se, että niinku pitää miettiä, että
olisiko musta tullut Phil Heath tai edes hyvä alle 90 kisaaja, niin ei varmaan. Ei mulla ole ikinä ollut mitään muuta hyvää kuin kädet. Totta. Ja nekään ehkä enää on. On näköinen. Mä aina kiusasin sua niistä käsistä. Niin ja sitten se signature sua, niin kummalle puolelle se tuli tonne noin toinen. Mä aina tunnistan sen, kun sä... Me ollaan näytetty tää monessa tuntijaksossa aina. Katsotaan se signature sua, sulla on se tuolla näin varressa. Joo. Mun suomikasta. Jos mennään sitten siihen toiseen aiheeseen, eli lähinnä niinku tää yhteiskunnan jakaminen kahtia Amerikassa. Okei, siellä on hyvin vahva kahtiajako ekana niin kuin demareiden ja republikaanien välillä. Mutta sitten se, mikä on mun mielestä vähän niin kuin vielä ikävämpi, on se, että niin kuin se NS-rotujen välinen kahtiajako näkyy koko ajan yhä enemmän ja enemmän. Ja ketä sitä voi syyttää kaikkein eniten? Donald Trump. Ei välttämättä niinku kun noita yksittäisiä kansalaisia niin paljon kuin uutisointia. Eli niinku, TV-kanavia vai? Uutiskanavia? No siis eikö nekin aika poliittisesti? Ketkä uutisoi ylipäätään, mistä tulee uutisia, siis niinku verkkolehdet ja uutiskanavat ja muuta. Niin. Oliko se Fox News on republikaanien? Joo. Ja onko CNN sitten joku muu? En tiedä, mutta sen mä tiedän, että poliittisesti niin se, oliko se nyt SMNBC vai mikä se on se MSNBC vai joku tommonen, niin sori mä en nyt muista sitä kirjailyhännettä ulkoa, niin sehän on sitten, niin kuin sitähän vihataan kaikkein eniten. Ketä? MSNBC. Niin kuin Trump vihaa? Ei, kun amerikkalaiset republikaanit vihaa. Joo, ja sitten demarit taas vihaa Fox Newsia kaikkein eniten. Aivan, no totta kai, koska siinä on... Mut hei, nyt mä haluan mennä tähän mun pointtiin. Hetki rystä sitä kahvia siinä. Tää uutisointi, siis sillä tavalla, että niinku minkä takia, ja Suomessa iltapäivälehdet syyllistyy ihan samaan, minkä takia se niinku vastakkaisasettelua aina, että joko valkoihoinen on tehnyt mustaihoiselle jotakin tai mustaihoiselle on tehnyt valkoihoiselle jotakin. Minkä takia se ei voi olla siis, tää on ideaalista hapattelua ja moraaliposeerausta, mutta oikeasti niin kuin se Morgan Freeman sanoi ton, niin kuin, että miten lopetetaan rasismi, niin se sanoi jollekin haastattelijalle, että, niin kuin, että lopettakaa siitä puhuminen, lopettakaa se jatkuva mellastus siitä, että, niin kuin korostetaan, että toinen on musta ja toinen ei. Jotkut on mustia ja jotkut ei. Koska niin kuin se, että niin sä tavallaan teet siinä otsikoinnissa jo ihan älyttömän ennakkoasetelman aina siinä, kun sä rupeat mainitsemaan, että minkä värinen ihminen nyt on sattunut tekemään ihan just mitä näin vaan. Ja sitten kun ne tuppaa vähän olemaan aina niin kuin hyvin puolueellisia, eli jos mustaihoiselle on tapahtunut jotakin, niin se ihan varmasti mainitaan jossakin. Mutta sitten jos mustaihoinen on tehnyt jotakin, niin voi olla, että sitä ei mainita ainakaan samalla tavalla. Että niin kuin, siitähän tulee tämä klassinen espoolaismies. Tai vantaalaismies. Tai vantaalaismies, niin. Mikä on se vantaalaismies? Itse asiassa mäkin olen. Tiedätkö, mä oon asunut Vantaalla niin kuin vuodesta 2008 tai jotain vastaavaa. Sä oot Vantaalle tullut ennen mua. Ja mun äiti ei vieläkään tiedä, että mä asun Vantaalla. Mites sinne Helsinkiin? Niin just. Äiti, mä asun Vantaalla. Missä sun äiti asuu? Siis mistä päin? Jyväskylässä, Vaikoskalla. Onko sä sieltä kotoisin? Joo. Siis sä oot Jyväskylän miehiä? Joo. Eikö se kuulu mun puheesta, kun mä vähän venyytän välillä sanoja? Kyllä se vähän kuuluu. Ja sitten naamastakin näkee, että oot Jyväskylän. Mun äiti ja isä on molemmat taas Kauhavalta, joka on siis niin kuin Etelä-Pohjanmaan semmoinen aivan puukkojunkkarikeskus. Toi oli Tampereen murretta kyllä. Mutta se on pelottavaa, että jos mun äiti soittaisi nyt kesken tämän podcastin, mä puhuisin sille Pohjanmaan murretta. Niin se vaihat sen? Joo, se vaihtuu ihan väkisin. Samoin kuin jos mun vanhempi isoveli soittaa, niin kyllä tuloa ja menoja ja kaikkea tällaista näin. Että sitten taas kun mä puhun jollekin mun kavereille, niin mä puhun taas niin kuin normaalit ihmiset. Mites Rovaniemellä puhutaan? Muistaakseni minkälainen? Se on hoon päälle ne puhuu. Kahto. Joo, siis siellä on niitä KH-äänteitä, mutta siis mä oon ollut varmaan alle 2-vuotias, kun me ollaan muutettu Rovaniemeltä pois. Vaikka onko sä asunut siellä? Mä oon syntynyt siellä. Miten mä tän tiesin? En tiedä. Koska näkyy naamasta, että sä oot Rovaniemeltä. Joo.
Joo, mutta niin. Mitä sun piti kertoa eli niinku, siitä? En mä tiedä, mulla on Dorin lähimuisti. Niin mullakin. Joo, mulla on huonompi. Mistä me puhuttiin oikeasti äsken? Kelata. Sä aloitit puhumaan niistä Ei. Mikähän se oli se sun aihe, mitä sä aloitit? Ei mitään havaintoa. Mihin? No, kelaa nyt taaksepäin. Joo. Niin mikähän se oli se aihe? Joo, mutta anyway, tosiaan siis se, niinku se uutisointi, niin mun mielestä noi pitäisi mennä niinku vähän toiseen suuntaan, että niinku, tavallaan ei tehtäisi niin isoa numeroa siitä, että onko se nyt ollut musta vai onko se nyt ollut valkoinen, joka on tehnyt jotain. Koska niinku siis... Ja Suomessa taas sitten ei uutisoida koskaan, että joo, minkä niinku, värinen. Mulle on käytännössä niinku ihan sama, minkä värinen se, joka sen ukrainalaisen Irinan siellä... Niin, juuri, niin joo, ihan sama. Mä en niinku ajatellut ollenkaan sitä, että se nyt oli tummaihoinen kaveri, vaan siis se, että joku taas, hullu anyways. Se oli hullu ihminen, joo. Jos se olisi ollut valkoinen, se olisi ollut ihan hullu ja yhtä paha. Ja yhtä tuomittava se toiminta, täysin viatonta. Ehdottomasti. Mutta niinku, kyllä mäkin niinku vähän siis sillä tavalla ihmettelin, että miten kauan siinä tavallaan kesti, että niinku esim. Jopa Jenkeissä niinku vedettiin se uutisoinnin kanssa liipasimesta, että niinku X:ssähän tiedettiin noi jutut niinku useita päiviä ennen kuin sitä uutisoitiin esimerkiksi Suomessa ensimmäistä kertaa. Ne jonkunnäköisellä viiveellä tuli ja just se MSNBC, vittu mä en muista sitä, mikä se on se uutistoimiston lyhenne, ehkä mun pitäisi googlettaa se tässä näin, mutta missä mun puhelin on? Liian kaukana. No, joku se kuitenkin on, niin nehän uutisoi sitten kaikkein niin viimeisimpänä. Fox News oli niitä yllättäen niin ensimmäinen, joka sitä uutisoi, mutta ei siellä niin kuin ollut mellakoita. Okei, että jos verrataan George Floydiin, niin tietenkin poliisihan oli niin kuin siinä se niin kuin, ja huumeiden yhteisvaikutus tietenkin kyllä varmaan edesauttoi sitä tukehtumiskuolemaa, mutta kyllä niin kuin mä sanoin, mitä mieltä sä oot siitä, että se George Floyd niin kuin glorifioitiin? Siis silleen, että siitä tehtiin sellainen suuri sankari. Se oli joku aivan... Oksettavaa. Oksettavaa. Se on siis, BLM on varmaan pahin juttu, mitä Amerikassa on tapahtunut niin kuin covidin jälkeen. Ja nyt alkaa... Se oli covidin aikana. Se oli aikana. Jaa. Mutta anyway, sanotaan, että viimeiseen 5 vuoteen niin pahin juttu, mitä Amerikassa on mun mielestä tapahtunut. Ja nyt sitten taas, jos miettii Charlie Kirkia, niin se oli päinvastainen. Joo. Niin kuin, että jos... Mutta oli valkoisia poliiseja, jotka aiheutti sen kuvan. Mutta siis ei se, että sehän oli rikollinen, ilmeisesti huumeiden kova sekakäyttäjä. Joo. Ei ole varmaan päivääkään tehnyt töitä, vaan siis se oli niinku, tai siis mitä mä nyt luin, siitä on itse asiassa kirjakin tehty. Ihanaa. BookBeatista tai kun tuolta, mikä tää nyt on niitä miljoona kirjapalveluja sieltä korvanappeihin ja salille treenaan. Joo. Mitä mieltä sä oot tästä, kun puhuttiin nyt tästä rodullisesta uutisoinnista tai siitä, että miten niin viranomaiset... Mitä mieltä sä oot taas sit siitä, että kun puhutaan julkiksista, eli mä otan nyt esille tämän Raja Jacksonin keissin, missä se, siis Raja Jackson on Rampage Jacksonin poika, joka on siis Rampage Jackson on UFC-legenda. Sehän veti ne hirveät kilarit. Se veti hirveät kilarit semmoiselle showpainijalle, semmoiselle näyttelijälle, joka pelleili ja löi semmoisen propsi-tölkin sen päähän. Ja se vaan, ei siis, se löi sen silleen niin, että siitä on video, että ei se sen pää heilahda eikä mitään. Se Raja oli siellä niinku bäkkärillä ja sitten se suuttui ihan hirveästi ja päätti sitten, että kun hän menee sinne kehään niin kuin tämmöisen yllärivieraana, niin se vetää oikeasti pataan sitä ja kunnolla. Ja niinhän se teki. Joo. Se hakkasi sitä varmaan yli 20 kertaa niin kuin ihan kunnon heijareita. Toinen, se mennäisi tukehtua omiin hampaisiinsa ja vereen se Psycho Stew. Ja oli monta päivää teholla. 28 päivää vai 24 päivää kesti, niin kuin Raja Jackson pidätettiin. Joo. Ja tästä jälleen kerran niin kuin esiin tuli se, että oiko siinä, liittyykö siihen se ihonväri, se, että se isä on tunnettu UFC, rakastettu Rampage Jackson, joka niinku,
niin aika raju. Jos se olisi ollut kuka tahansa muu, mä veikkaan, että joku täysin nobody tai tuntematon, joka pahoinpitelee niin kuin lähes kuoliaaksi toisen, niin siis se olisi murhan yrityksenä varmaan pidätetty saman tien. Niin tää sai kävellä ja mennä himaan ja elää melkein kuukauden normaalia elämää, kunnes sitten... Ja se siirrettiin itse asiassa niin kuin paikalliset poliisilta tonne niin kuin siihen korkeamman, mikä se nyt on siis? KRP. KRP, just näin. I'm with the KRP. KRP. Mutta joo, mitä mieltä sä oot siitä, että vaikuttiko tähän se status, isän rooli, ihonväri? Et miksi kestää 24 päivää, kun video on siis vielä julkisesti jaettavissa ja nähdään selkeästi? Se voi siis hyvinkin olla jopa niinkin typerä juttu kuin se, että nyt ihan olitte kehässä. Niin se oli epäselvää, että oliko se suunniteltu vai ei. Mutta jos toisen vammat on tollaset, että se viedään paareilla tajuttomana eikä saada heräämään ja sit kuullaan siellä, että se suunnittelee sitä etukäteen. Se kuuluu siellä kameran ääniraidalla se, että I'm going to shoot him, put him down and beat him as long as I can until someone comes and takes me away. Joo. Aika paha. Mä veikkaan, että siinä on paljon vaikutusta ollut siinä sen isän roolilla. Isä on niin tunnettu, että tossakin näkee sen, että ei Jenkeissä kaikki ole ihan yksiselitteistä. Mut tiedätkö mikä maa on tällä hetkellä ehkä eniten päin vittua? No? UK. Okei. Okay. Siis siellähän niinku siellä tehdään varmaan enemmän. Kuka on UK? Mikä? United Kingdom. Mä kuulen, että UK. Niin siellä tehdään varmaan tällä hetkellä siinä maassa enemmän somepostausten takia pidätyksiä kuin väkivaltarikosten takia. Okei. Mutu. Tää oli mutu. Okei. Mutta siis niin kuin, eli käytännössä ajatus ja mielipide rikollisia. Eli siis niin kuin, mutta eikö tässä ole taas se sananvapaus? No siis joo, mutta kun siellä on niin kuin, tällä hetkellähän siellä on niin paljon sitä hyvää signalointia, että siellähän niin kuin porukka ripustaa Palestiinan lippuja niin kuin lipputankoihin. Ja sitten kun laitetaan niitä, mä en muista mikä se nyt virallinen nimi on, se Englannin lippu, jossa, siis onko se vain Englannin lippu, jossa on valkoisella se punainen risti? En mä tiedä. Valkoinen tausta punainen risti. Onko niitä 3 lippua niillä? Niin, niitä on siis ei kuitenkaan se, mikä se, silloin oli joku oma nimi sillä Iso-Britannian lipulla. Se. Onko se United Kingdom? Ei, kun sillä lipulla, sillä oli joku oma nimi. Miksi mä en muista tänään yhtään mitään? Lippu. Niin. No, siis niin, anyway, kansallislippu. Ei. Vai onko sillä joku semmoinen oma termi? Joo. Vähän niin kuin silleen Star Spangled Spanner. Okei. Vähän samantyylinen. Just, okei. Mutta anyway, niin jos sä ripustat sellaisen lipun niin kuin lipputankoon, niin jengihän tulee repiä niitä pois. Et siellä on se hyve signalointi tällä hetkellä niin kuin sillä tasolla, että jos sä et kannata Palestiinaa, jos sä kannatat niin kuin omaa isänmaatasi, niin sä oot niin kuin rasisti ja sut pitäisi käytännössä niin kuin laittaa vankilaan. Et se on ihan kamala. Ja muutenkin niin kuin toi koko Palestiinan juttu, se on niin jokainen tai lähes jokainen amerikkalainen näyttelijä ja artisti, niin kuin ne ajattelee, että ne on niin kuin hyvien puolella. Ja kaikki, jotka ei ole Palestiinan puolella, niin sä oot varmaan, sitten sä kannatat varmaan kansanmurhaa. Se on aina niinku tämä argumentti, niinku ihan sama juttu kuin niinku, miten suomalainen saat heti niinku ryssäpotti, jos sä kirjoitat niinku mitään, joka ei niinku varauksetta niinku niin tuettua tiettyjä asioita. Se on hyvin niinku polarisoitunut. Joo, tai jos tankkaat Tepoililla kerran, niin sä oot Putinin paras kaveri sen jälkeen. Niin aivan, joo. Toi on vähän niinku hyvä esimerkki. Hyvin mustavalkoinen. Joo, just se. Toi niinku raja tossa noin. Niinpä. Raja. Se on aika selkeä raja. Joo, se on jännä, että miten toi englantikin on mennyt tohon. Tai siis, ja se on aika niinku yleistä vissiin. Onko se sitten, että mistä luulet, että mistä toi johtuu? Niinku, onko se, että ihmiset on vaan herkistynyt kaikelle vai? Mä en tiedä, mutta mun mielestä niinku toi on siitä harvinaista, että siellä on niinku iso osa kansasta niinku sen poliisin tämän hetken tyrannian puolella. Ja niinku, kun tyrannia ei ole sitä, mitä se oli joskus niinku, se poliisityrannia niinku esim. Amerikassa ennen kuin nämä vartalokamerat tuli pakolliseksi käytännössä kaikkialla.
että niinku, nyt ollaan niinku mielivaltaisia sen suhteen tuolla Englannissa, että porukka oikeasti saa sakkoja, joutuu tutkintaan, joutuu niinku vankilaan ja saa tuomioita sen takia, että ne niinku tyyliin jakaa jonkun postauksen tai en nyt ihan tiedä, että riittääkö tykkääminen vielä, mutta se on mun mielestä mennyt aika sairaalle tasolle. Ja niinku totta kai se on ihan selkeää, että jos niinku, sä näet X:ssä tulee joku video, missä poliisi kopittaa jotakin ja sitten sinä sanotaan, että joo, että ainoa mitä tämä teki oli, että se hymähti jollekin meemille ja se pidätettiin ja se sai kuolemantuomio, niin kyllähän niissä on aina se toinen puoli. Ne on yleensä ne ihmiset tehnyt enemmänkin sitten, mitä sinne postauksessa annetaan ymmärtää, mutta niin kuin sanoisin tuossa, että ei kuitenkaan savua ilman tulta, että kyllä siellä niin kuin maassa tällä hetkellä tapahtuu jotakin niin kuin järjenvastaista. Ja niin kuin, no, jos Euroopan maita mietitään, niin kyllä mä sanoisin, että toi Englanti on tällä hetkellä niin kuin se on aika niin kuin kovimmassa syöksykierteessä niin kuin sen suhteen, että mitä siellä tapahtuu. Joo, tää on aika synkkiä aiheita meillä tänään. On tosi. Tervetuloa vaan tähän katsomaan punttimimmejä, eikö se punttitädit. Hei, tuolla Ylilaudalla oli tuossa sun iästä puhetta, niin minkä ikäinen sä oot? Mä täytin 49 elokuussa. Joo, eli sä oot vielä alle 50. Ja. Sä oot 76. Joo, mä täytän. Sä oot 78. Mä oon 77. Mä täytän 48 seuraavaksi. Ajattelin, me lähestytään 50. Me lähestytään 50. Sitten kun me ollaan molemmat 50, niin on niin sanottu 100-vuotisjuhla podcast. 100 vuotta niin punttisetiä. Me ehditään siihen mennessä kuvaamaan 2 uutta jaksoa. Ehkä 1. Niin, en tiedä. Mutta joo, meillä ei oikeastaan Mikan kanssa niinku mitään muuta syytä siihen, että minkä takia me ei ole kuvattu pitkään aikoihin, muuta kuin se, että me ei olla vaan kuvattu pitkiin aikoihin. Niin ja onhan sun nyt tuossa ollut kaikenlaista. No ei niin paljon kuin voisi kuvitella. Mutta siis se niinku, sen mä sanon ihan suoraan, että toi Satun toukokuussa loppunut kisakausi, joka siis niinku päättyi aika hienosti, että niinku se Prahassa tuli se overall-voittaja pro-kortti ja sitten se Masters-sarjan pro-kortti ja sitten Euroopan mestaruus hopeeta 2 viikkoa siitä vielä Espanjassa. Se ei ole huono. Se hävisi voittajalle 1 pisteellä. Niin. Se oli ehkä vähän jopa jäi hiertää, että vitsi. En mä tiedä. Onhan se niinku, kun tuollaisessa porukassa pärjää niin hyvin. Niin. Ja Satun pylly on tullut koko Suomen kansalle tunnetuksi. Joo, mutta ottakaa muuten, kun näette ensi vuonna Satun paketin. Mitä sieltä löytyy? Ottakaa, just wait. Mitä sieltä paketista? Justwatch.com. Tämän jakson on sponsoroinut. Tämän jakson on sponsoroinut Justwatch.com. Satuhan siis puhuu, että se haluaisi kisata niinku taas niinku tänä vuonna. Vielä. Että mennään MM:issä, koska MM on tänä vuonna Santa Susannassa Espanjassa. Ja ensi vuonna ne ehkä sitten on jossain Batuvatussa, missä liian hevon vitussa taas jälleen kerran. Niitähän piti siis tänä syysssä. Sen takia Satu ylipäätään kisas keväällä, koska MM-kisojen piti olla Kiinassa jossakin hevonvitun kuusessa. Sillä tavalla, että kun sä oot ekana lentänyt sen 100 tuntia sen Kiinaan, niin sen jälkeen sä oot vielä niinku 3 tuntia jossain bussissa. Ja se bussi vie sut johonkin sellaiseen käpykylään, joka on luultavasti isompi kuin Helsinki. Suuri Helsinki. Kela, että tasan 20 vuotta sitten, 2005, mä olin voittanut Pohjoismaiden mestaruuden keväällä ja mä valmistaudun MM-kisoihin. Arva, missä ne pidettiin. Brasiliassa. Vatus. No ei. Tiedätkö, mistä mä kerron kohta, mistä Batu se oli Shanghai. Satutko muistaa? Shanghai-valot. Ne on kirkkaat. Niin. Mut silloin 2005 tuli Bodylehti. Ja KP teki ison jutun musta, että Mika Nyssänä voitti Pohjoismaiden mestaruuden, toi rekkalastillisen uutta lihaa lavalle. Ja sit arvaa minkä nimen se antoi mulle. Giant Killer? Shanghai Joe. Miksi sä naurat? No se kuulostaa niin, en mä ole ikinä kuullut tollaista. Se ei tarttunut. Kato, kun mulla oli silloin vielä pitkä tukka. Mut sit mä leikkasin sen. Ja sit se koko helvetin dieetti meni pieleen. Siis mulle oli jo niinku
luvattu paikka sinne MM-kisoihin. Siis ajattelen, jos olisi kaikki mennyt hyvin, niin mistä sitä tietää, missä sitä olisi ollut sen jälkeen. Meillä oli Akin kanssa sellainen taktiikka, että Aki halusi että mä pudotan painon alle 60 kiloa. Oi, mitä helvettiä. Ja se mut olisi niinku tyyliin raahattu puntarille ja sitten puntarin jälkeen tankattu niin, että mä olisin ollut sellainen 75-kiloinen 60 kilon sarjassa. Niin. Et se taktiikka oli siis ihan niinku mielenkiintoinen. Mutta sä olisit kuollut sydänkohtaukseen. Todennäköisesti monta kertaa. Mutta se sitten epäonnistui, että mä sain 2 kertaa poskiontelon tulehduksen. Joo. Siis semmoisen, että sitä jouduttiin antibiootilla niin paljon. Ja sitten mä olin muutenkin se dieetti, mä olin kato sen kevään jälkeen, mä aloitin vasta joskus kesäkuun jälkeen, heinäkuussa aloitin dieetin. Ja me sitten niinku reissattiin ympäri Suomea ja söin mitä sattuu ja sitten syyskuussakin ne olisi ollut ne MM-kisat tai lokakuussa. Vähän niin kuin sama aikaan kuin nytkin on. Mä sain sitten vielä, mä olin ainakin 5-6 viikkoa myöhässä ja sitten Aki sanoi, että kyllä me sut saadaan sinne kisakoneeseen, jos sä vaan haluut. Mä sanoin, että mä oon niin vajaa kuntoon, että mä en halua lähteä MM-kisoihin näyttää niinku paskaa kuntoon. No, soitin KP:lle ja sanoin, että mun on pakko nyt päättää se, että mä en lähde, että mulla ei aika riitä tässä. Ja sit KP oli heti, että no voi vitsi. Ja sit mä sanoin silleen, että mut hei, että tehdäänkö silleen, että ensi vuonna mä kisaan sitten niissä Grand Prix-kisoissa. Ja niinhän mä sitten kisasin. 2 vuotena peräkkäin. Mutta se oli jännä aikaa, että mä olin tosiaan menossa MM-kisoihin silloin, mutta se kunto ei ollut sitten mulle ja joskus täytyy kyllä olla, tai siis mä oon niin itsekriittinen, mä oon semmonen liian pedantti näissä hommissa, että jos mä en ole tyytyväinen itse, niin en mä mene kisoihin. Mä vähän niinku, ei nyt ihan noin radikaali kuin Heinosen Tommi, joka seisoo, niinku varpaat näkyy verhon takaa ja sit päättää, että ei vittu, että on nestettä vähän jaloissa ja lähtee himaa. Et mä en ihan, ja on tehnyt niinku koko kevään töitä ja syksyn töitä ja sitten menee lavalle ja on siellä takahuoneessa päättää lähteä pois. Se ei ihan niinku, mä en ihan sinne asti, kyllä mä näen sen, että mihin mulla on mahkuja ja sitten mä en kisaa, jos sen kisaa. Ja, se, tasan 20 vuotta sitten mä tein sen päätöksen tässä näihin aikoihin ja sanoin, että ei tästä tule mitään. Mutta mä olin menossa Shanghaiin, se olisi ollut kiva kokemus. Niin kaukana. Mutta en tiedä sit, mitä sielläkään olisi sit tapahtunut ja sattunut. Mutta toisessa universumissa mä ehkä kisasin siellä. You know. You never know. Jos mä nyt saan kysyä sulta. Kysy. Et mikä oli sit sulla syy, että sä kisasit niin vähän, eli 1 kerran? 1 kerran. No sen eikö sulla ollut mä siis yritin 2006 sitten yritin mennä, mutta se dieettihän jäi niinku 6 viikon jälkeen kesken. Mä sain siis virusperäisen aivokalvon tulehduksen. Herrai, kuoliks sä? Joo. Bakteeriperäinen on itse asiassa tappavampi. Okei. Miten sitä hoidetaan, virusperäistä? Ei ainakaan siihen aikaan oikein mitenkään. Että se, eli se vaan makasit sairaalassa ja ne tuli en mä ollut sairaalassa päinkään. Missä päin sä olit? Joo, mutta sitten oliko se kotona vaan vai? No, käytännössä joo. Mitä se teki sulle se aivokalvon tuolle? Korkean kuumeen? No, siis mulla oli niinku, mulla oli pää kipeä ja niskat jäykät ties miten kauan ja sitten kun mä koko ajan sain niin kuin lääkärin määräsi mulle 3 kertaa 800 mg puranaa ja sitten 3000 mg panadolia niin kuin 3 kertaa päivässä. Okei. Ja maksa räjähti sit siinä? Ei räjähtänyt, mutta sitten kato kun meni työpaikkalääkärille, niin niin tehtiin niin testejä, että katsotaan, että liikkuuko niskat. Niin totta kai ne liikkuu, kun mulla oli niin 6 milligrammaa sirdaludia koko ajan koneessa. Niin ei ne kato. Sitten vasta kun mulle tehtiin se sama testi ja mä en ollut ottanut sirdaludia ja sitten oli yhtäkkiä niskat ihan helvetin jäykät, niin sitten niin tuli se, että tämä on todennäköisesti. Mulla ei sitä liikvorkoetta tehty, mutta se lääkäri sanoi, että se, niin kuin, sitä ei tarvitse tehdä, että se oli kuulemma sitten niin ne oireet oli niin selvät, että... No miten se sitten, kauan siinä meni, että sä sitten toivuit siitä? No siis se koko homma kesti varmaan joku kuukauden. Oho! Mutta siis niin kuin... Vitsi, sulla on kyllä kaikenlaista tapahtunut. Mutta niin kuin siitä 2006 sitten 2007 mä menin sen mun
No se ei ollut silloin mun vaimo vielä, mutta mulla niin lapsen äiti, niin me oltiin mun isoveljen luona Taimaassa. Ja sitten siellä mä päätin, että mä en vietä enää yhtään päivää elämästäni. Niin kipeänä. Ei kun kisadieetille. Ai se oli niin kuin, silloin tuli se päätös. Ai niin, me puhuttiin sit sun kisa. Mä unohdin jo se alkuperäisen. Mutta kun sä oot kuitenkin niin henkeä ja vereen tommonen fitness enthusiast. No sulla on nytkin vaimo, joka on, siis pakkohan sun olla. Niin, mutta se on mun vaimo. Niin, mutta sä elät niinku toisen kautta sitä fitness lifestylea. Sen takia mä voin itse olla tällainen, mulla saa olla tällainen tässä, ei mun tarvitse olla. Mä painoin muuten 84,6 kiloa vielä kesäalussa. Paljon sä nyt painat? 90. 100 kiloa ainakin. 90. Ja kun meillä rupesi ilmestyä niitä pullapusseja ja pitkoja ja kaiken näköisiä. Niin... Siis sun vaimos syöttää sua. Se on feederi. Ja se itse ei syö mitään. Syö. Ei syö. Syö. Okei. Okay. Mutta siis Satu on tehnyt ihan hullun offin ja se on saanut niinku ihan uutta pyöreyttä nyt niinku sellaisiin pakaraan jalkoihin, että ne on tullut niinku sillä tavalla niinku pehmeämmältä näyttää ja niinku muodokkaammalta näyttää kuin ikinä aikaisemmin, vaikka se on kuitenkin... Se on niinku lajin kannalta hyvä. No siis wellnessissä. Nimenomaan, joo. Että mä uskoisin, että ensi vuonna tulee, tai siis on varma sitä, että ensi vuonna tulee ylivoimaisesti paras paketti tähän. Miten eikö se ole nykyään olemassa joku wellness model? Vai mikä se on? Se tuolla Aasiassa ainakin on. Eikö se on fit model? Fit model? Joo. Vittu, anteeksi, tuli ruma sana. Ne aasialaiset tytöt, niin mä oon nähnyt niitä kuvia. Jos kytää Hanna lähettelee mulle niitä kuvia, älä kysy miksi. Mutta siis se haluaa näyttää niitä, että minkälainen se uusi... Ne on aivan järjettömän kovassa kunnossa. Oh, joo. Herra jestas, ihan eri taso. Sitten se voi olla joku eri sarja. Siis niin kuin täällä Suomessa, kun on fit model. Se on siis niin, kohtuu tuore, uusi. Okei, sitten se ei varmaan sama, koska Suomessa kun on fit model, Euroopassa kun on fit model, niin ne fit model kisaajathan saa kisata myös bikini fitnessissä ja niin kuin toisinpäin. Joo. Mitä siinä tapahtuu? Anteeksi, pieni häiriö. Meillä lähti teknisiä vaikeuksia. Meillä oli teknisiä vaikeuksia. Mutta mä luulen, että meillä on oikeasti niin kuin jakson verran tässä matskua, että tää on ollut vähän tällaista. Tää oli hyvä jakso. Katsotaan. Kommenteissa sitten. Voi olla, että meidät canceloidaan, kun me ollaan... Me puhuttiin nyt niinku aika arkoja aiheita. Me puhuttiin ja... Niin. Mutta mä olisin halunnut vielä keskustella siitä, että miksi et sä kisannut enempää. Niin oliko se vaan siis se... No kun mä huomasin, että mä ymmärsin niinku sen, että vaikka mä laittaisin kaikki roinat maailmasta kankkuun, niin ei musta koskaan tule mitään muuta kuin keskinkertainen, koska se mun perusrakenne on, mä oon kapea. Ei mulla mitään muuta hyvää kuin lyhyet olkavaroit, jotka näyttää hyvältä kädet. Mutta ei niille kauhean pitkälle 50-senttiset kädet. Sitten mulla on tosi tynkä jalat ja sitten helvetin pitkä selkä. Se on kyllä ongelma. Ellei osaa poseerata se niin kuin Lee Priest. Niin, no, pöksyjä ylöspäin. Priestillä oli ihan sama ongelma tosiaan jo, että... Aina kun se teki sen taka leveä selkä, niin se meni siihen asentoon ja sitten se otti niistä pöksyistä kiinni ja vetäisi ylöspäin ja sitten se teki se... Henkseleiksi. No ei ihan niin korkealle, niin mutta joo siis, toi rakenne, mutta tiedätkö sä mikä tossa on hyvä, tai mun mielestä hieno juttu, on se, että sä tiedostit sen heti, niin kuin, että sä et ollut silleen semmoisessa kuplassa elävä, niin kuin tuolla välillä näkee niitä kisaajia, jotka on vuosikymmen kisaa ja tulee sen saman, ehkä jopa huonomman paketin kanssa ja sit rakenne ei yhtään riitä siihen tekemiseen. Mä oon ihan varma, että jos mä olisin jatkanut niin sitä kisaamista, logiikkaa ja omaa järkeä vastaan, niin mä olisin joku kuollut tai mulla olisi pahoja sydänongelmia. Niin, mutta eikö sulla... Ei sulla kyllä ole. Onko sulla murtunut sydän? Ei ole. On, mutta erilaisia sydänongelmia. Sydänongelmia. Niin. Se on kyllä, kuinkahan yleistä se on, että vasen kammi on seinällä paksuuntuu. On se varmaan yleistä. Se on. Ja kuinkahan moni jättää sen hoitamatta? No en mä tiedä, voiko sitä hoitaa mitenkään muuta kuin... Verenpainelääkkeellä saadaan... Yleensä siis se auttaa niin voimakkaasti, että jopa ne kutistuu. Se ei ole mikään pysyvä vika nimittäin välttämättä. Okay. Mutta josta tuli mun mielestä nopea aasinsilta vielä, että nyt on jotenkin viime aikana uutisoitu aika paljon noista fitness- ja kehonrakentajista, että kuolee aika nuorena.
Mitä sä luulet, mikä siinä on taustalla? No siis lääkeaineiden mun silmät avasi oikeastaan. Mä linkkasin tuossa muutama viikko sitten IG:ssä linkkasin videon sellaisen. Tuo on jääkaappi. Ai jaa. Se surisi. Mä ajattelin, että rupesko meidän kamera. Ei, se kuumenee siellä ihan. Niin niin, sä linkkasit jonkun. Sellaisen videon, missä siis oli joku jenkkivalmentaja ja siinä oli Boston Lloyd. Joo. Joka kuoli muutama vuosi sitten. Mutta eikö se vanhemmat ollut kilpakehon? Joo, tai ainakin äiti. Boston Lloydin, oliko faijakin? Taisi olla mun mielestä molemmat, joo. Ja sitten pari muuta tyyppiä ja sitten yksi naiskisaaja. Ja ne keskusteli siinä, keskusteli. Miksi mulla tuli tollanen ääni? Niin keskusteli siitä yhdestä jenkkivalmentajasta, jolla oli niinku 5 vuoden aikana 4 kisaajaa kuollut. Ja se ei ollut Milos. Vai joku toinen. Ja ne on kaikki ollut naiskisaajia. Niin sitten kun ne keskusteli niistä protokollista, niin mä muistan Roina itsessään ei ole tappanut niitä, vaan se kaikki oheisjutut. Eli kun vetään siis yli 100 mikrogrammaa glenbuterolia päivässä, sitten yli 100 mikrogrammaa T3, joka on siis triodityronin, joka on niin kuin se kilpiräyshormonista se aktiivisempi. Juuri näin, eli ei T4, joka muuntuu T3. Niin, nimenomaan. Ja sitten siihen vielä niin kuin nesteenpoistajat. Nesteenpoistoprotokollat on niin kuin, tuntuu Amerikassa olevan nykyään sellaisia, että vetää viikko niin jotain tyyli furesista. Ja niin joka poistaa kaliumia. Joo, furesis poistaa kaliumin vielä. Ja furesissa on ihan perkeleen voimakas. Ja on. Mä en muista, oliko se oli varmaan Redditin joku tommonen fitnessryhmä tai joku tollanen. Kerran luin jotain keskustelua, niin joku amerikkalainen valmentaja sanoi siellä, että sen kisaaja oli niinku vetänyt nesteenpoistajaa 5 päivää niinku ennen kisoja. Niinku wellnessissä. Ei ole todellista. Siitä on mitään wellnessissä, hyötyä, vaan haittaa ennemminkin. Joo. Keho ei pidä mitään nestettä sisällä ja sitten se kuivuttaa myös kaiken muunkin kuin vaan lihaksen. Litistää lihaksi. Niin, ja mä niinku mietin just, että kun Satun nesteenpoistoprotokolla on se, että se lopettaa juomisen 3 tuntia ennen lavaa. Niin. 3 tuntia ennen lavaa. Ja siis sitten niinku pumppailuaikana ja noiden alkukilpailuiden finaaleiden välissä sehän juo koko ajan vettä. Niin minäkin juon koko ajan. Se on se niinku ainoa kuivatus ja se kuivatus sitä ei tehdä kunnon takia, vaan sen takia, että ei tarvitse rampata kusella, niin kuin tiedät sä, niin se on Satun kohdalla. Jatkuvasti. No kaikki naiset, sehän on ongelma, koska sä joudut, jos on bikiniliimat, niin sä joudut niinku irrottaa kaikkia. Aivan. Mutta äijillähän se on paljon helpompaa, kun voi vaan ottaa kikuli esiin. Niin. Mutta joo, ja siis silti meinaa olla kunto liian kuivaa, että vaikka ei tehdä minkäänlaista joka ei sitten taas arvostelukriteereissä välttämättä ole hyvä, jos on liian kuiva ja liian semmoinen niinku tossa naisten joo, ja siis versiossa. mä mietin, kun mä katsoin kerran tuossa, mä olin laittanut suosikkeihin noita niinku Satun kuvia vuodelta 2023, kun se kilpaili wellnessissä ekan kerran. Niin mä katsoin niitä kuvia ja vertasin niitä niin kuin sitten tämän kevään kuvia, että on se niin kuin ihme juttu, että se on niin kuin, se oli niin rajalla, ettei se ollut finaalista ulkona sen takia, että se olisi ollut liian kireä. Liian kireä, joo. Ja se on jännä. Joo. Niin, no siinä pitää just Satun kohdalla tietysti se, että pitää enemmänkin olla jarruna siellä, että kun sitten taas on noita tyttöjä, jotka tekee aivan liian vähän ja sitten ne tulee aivan liian niinku rasvasena lavalle, että siinä ei näytä, että olisi päivääkään käynyt salilla. On siitä niinku haastava laji, että Satullahan niinku on wellnessiin epäedullinen rasvajakauma. Niin varmasti. Koska Satullahan kiristyy se alakerta ihan liikaa, että pakara litistyy ja reiden pyöreys katoaa sinne ja sitten ne reidet rupeaa olemaan liian erottuvat, että se on niinku, että se pitäisi lähtökohta olla sellainen, että se perse olisi niinku valmiiksi niinku hiukan täyteläisempi. Mutta nyt se on. Ja nyt alkaa olla se. No hyvä, ne syökää niitä pullia nyt saatana. Lihota se tyttö. Niin, lihota se tyttö nyt oikein kunnolla, niin se menestyy, tulee maailman mestari. Mutta siis Satuahan pitää myös niinku siis sillä tavalla hillitä, että sehän treenaisi niinku
niinku tyyliin joka päivä. Se pitää käytännössä niinku me ollaan mikä ikäinen Satu nyt on? Jos saa kysyä. 89 syntynyt. Okei, niin just, että ei se enää mikään hupakko ole. Että se, niinku, se on treenannut kuinka monta vuotta? Siis minä vuonna hän on ensimmäisen kerran salille mennyt. Siis Satuhan on koko elämänsä harrastanut jotain. Että sehän on niin kuin niin aivan jotain muutakin. Kickboxingissa, voittanut kickboxingissa Suomen mestaruuden. Ja eli se vetää suakin turpaa? No me itse asiassa käytiin tämä keskustelu viikko sitten. Ollaanko me juteltu siitä? Ei kun Satun. Satun kanssa. No. Me ei olla enää me. Okei. No. Tää on vaikea, älä naura, mutta on vaikea aihe mulle. Mut joo, joo mä kysyin, että minä vuonna sä voitit sen kickboxingin Suomen mestaruuden. Joo. Ja sit se sanoi jotain, se oli, en mä edes muista milloin se oli. Niin mä katoin kyllä sen, mutta sit mä kysyin, että mitenköhän kävisi, jos me tapeltaisiin? Satu oli, että älä edes yritä. Ei, kun Satu vaan sanoi, että se riippuu, että miten hyvin mä suojaa. Siinä vaiheessa mä ajattelin, että jos se vastaus on tollainen, joo, just mä haluan yrittää. Se tietää tästä huomattavasti enemmän. Niin, että jos sä lyöt oikealla, sun vasen käsi tippuu, kun sä lyöt, niin kyllä mä sulla... se on jalka jo siellä. Just mä ajattelin, että ehkä me ei koskaan edes niin läpällä kokeilla, koska sit se on kauheeta, jos niinku se oikeasti potkaisee mua kantapäällä naamaa ja sitten mä saan joku raivoboostin siinä. Ja ei kun sä oot tajukankala niinku, siinä. No niinku voisi olla, mutta sitten kävisi niinku tuossa nuijassa ja tosi nuijassa, kun se Jeff Danielsin, se Harry, kun se vetää pultit siitä, kun se vetää sen lumipallon täysiä. Ja joo. Vähän niinku samanlainen. Joo, onhan se, niinku, kyllähän se kertoo niinku Satu asenteesta, että se on niinku koko ikänsä lapsesta asti todennäköisesti liikkunut ja urheilu. Joo, ja 6-vuotiaana se meni sirkuskouluun. Aivan. Et siellä tulee niin, se. Kyllähän toi aika luonnollisia niinku vaiheita hänelläkin ollut, että se sirkuskoulussa varmasti niinku haettiin sitä motoriikkaa ja niinku akrobatiaa ja sitten mentiin kickboxingia ja siellä potkitaan korkealle ja sekin vaatii rytmiä, se kaikki on rytmistä kiinni. Mutta olisiko se Satu varmaan joku 15 vuotta treenannut joo, salilla? Joo, kyllä sen näkee. Ja koska se oli 2016, kun Satu kisasi niin muun valmennuksessa ekan kerran. Ja se oli 2015 kisannut, eli siitä on 10 vuotta, kun Satu eka kertaa kisannut naisfysiikassa. Joo, ja sitä ennen hänellä on varmasti ollut jo pitkä ura, tai siis niin kuin on käynyt salilla niin kuin jo kickboxingin ohessa, niin käynyt varmaan punttiin nostelemassa. Niin nyt sammu toi. Voi perse. No ei se mitään. Kamerat ylikuumenee. Tämä on liian kuumaa teksti. Mutta hei, haluatko sä vielä jatkaa? En mäkään. Let's wrap this shit. Kiitos tästä ja punttiselät aivan varmasti tekee vielä toisen videon tämän vuoden. Ei, toi on liikaa luvattu. Tää vuosihan loppuu, kun ei me millään ehditä tänä vuonna kuvata. Okay. Saattaa olla tehdäänkin. Yritetään kuvata tänä vuonna toinen video. Joo, ylilauta, potkikaa meitä persiille, niin me kyllä varmaan kuvataan. Ja sitten voisi tehdä vaikka semmoinen question and answer, Q&A. Mutta mieluiten jotain sellaisia kysymyksiä, että mihin on kiva vastata. Ja se saa olla ihan mitä vaan. Kunhan ne on sellaisia, mihin on kiva vastata. Niin. Eikä siis semmosia, että Tomi, sä oot superdaddy nyssis, kuka löi jouluna. Ei sellaisia, vaan semmosia niinku, tiedätkö, hyviä juttuja. Niin, esim. Se mun legendaariset 2005 Apina vääntää paskaa kisakuvat, niin niistä on aina tosi kiva keskustella. Niin se. Ja tiedätkö mikä mua, siis nopeasti vielä palaan näihin kuviin. Joo. Vittu se oli niin surkea se saatana paneelitausta, vittu puupanelointi siinä. Joo. Siis vittu eikö, anteeksi, taas tulee kirjoisana, että eikö niinku KP Ourama pystynyt edes sen vertaa vittu järjestää, että nämä karsinat olisi jossain vähän siistimmässä niinku visuaalisesti esteettisemmässä ympäristössä. Siis niinku, siellä oli mun mielestä naulakoita siellä takana. Noviisi. Niin, mutta siis mikä tahansa kisa, jos järjestetään, niin perkele valkoinen puupaneeli siellä, missä oli vittu koulun naulakot näkyy siinä taustalla. No pitää muistaa, että niinku kehityshän kehittyy, että onhan se niinku mennyt eteenpäin ja se videotykkiteknologia ja kaikki taustateknologia on mennyt aika huolella eteenpäin. Että nämä niinku
niitä lavasteita ja muita saa nykyään helpommin ja vaivattomammin ja enemmän palveluntarjoajia, jotka tekee niitä. Niin. Miten sulle tuleeko hieno kisa sit Jari Mentulan nimikko? En tiedä. Ketä sinne on tulossa? En tiedä. Eikö siinä ollut, että kutsutaan kaikki parhaimmat? Miksi en mä saanut kutsua? Tai en mä oo sit varmaan parhaimpia. Et sä ois mennyt, vaikka ois tullut kutsua. Ei tiedä. Sitten sä olisit kisannut kuitenkin SKL:ssä nyt myös. Jos olisi tullut kutsu. Hankkimassa Ruotsista Pro-kortin. No jos olisi tullut kutsu. Ei tule kutsuja. KP lähetä Mikalle kutsu. Älä lähetä. Mulla ei ole kavereita. Mä oon yksinäinen ihminen. Perakko. Mutta joo, hei, kiitoksia. Kukaan ei kattonut tähän asti, joten me voidaan tehdä ihan mitä vaan tässä. Mä nyt sitä keskisormen. Joo, kiitos kaikille ja ensi vuonna tavataan seuraava. Ei, kyllä me varmaan tehdään. Koitetaan tehdä tänä vuonna. Yritetään tehdä jo. Antakaa se kuiket ei sinne. Q&A. Q&A. Joo, no niin, hei, poikki.